Strategia toimeenpanossa on tosi tärkeää saada nopeita voittoja. Se tarkoittaa sitä, että kun lähdetään toimeenpanoa viemään eteenpäin, niin saadaan todistusaineistoa siitä, että asiat menee eteenpäin ja saadaan tuloksia. Pienryhmän miettimät uusittavat työtavat pitää saada käyttöön nopeasti. Tee siis myös työtapojen katselmointi nopeasti ja hajautetusti, niin että kukin pienryhmän vetäjä käsittelee työtavat oman pomonsa kanssa. Katselmoinnilla varmistetaan, että työtavat vievät strategian mukaisiin tavoitteisiin, ja tuloksena on kunnon kasvuloikkia, ei vain nykyisen toiminnan pienparannuksia. Erityisen tärkeää on, että työtavoilla on suora vaikutus pienryhmälle asetettuihin tavoitteisiin ja mittareihin. Varmista, että työtapa on toteutettavissa. Katselmoinnissa tarkistetaan myös uuden työtavan muotoilu. Lauseen on oltava tosi kirkas. Muotoa me ja verbi ja asia. Esimerkiksi tarkistamme aina, ratkaisemmeko asiakkaan ongelman. Kun työtapa on selkeä, sitä voi seurata. Konkreettinen lause ei edellytä tulkintoja. Näin tiimi voi omassa kokouksessaan arvioida työtavan jatkuvaa toteutumista ja sytyttää sille liikennevalon. Me saadaan jo tuloksia aikaiseksi ja se näkyy myös yrityksen taloudessa viimeisellä rivillä.